Skukkuu! Moro moro! Tänään meillä on erittäin erikoislaatuinen päivä, nimittäin Team Rocket boostereita, 4 kappaletta, aitoa vintagea. Ihan ehtaa tavaraa vuodelta 2000. Kyllä. Silloin kun minä olen nuori, niin silloin näitä löytyi R-kioskin lehtipisteeltä 5 euron hinnalla muun muassa. Team Rocket's on the loose. The number of mischievous incidents involving Pokemon has been on the rise. Some suggest it may have something to do with the rash of Pokemon kidnappings that have been occurring recently. Pokemon breeders believe that to properly raise and evolve a Pokemon, you have to treat it with love and attention. But what happens if a Pokemon isn't treated properly? Will it evolve differently? What's the secret behind this new threat to Pokemon and their trainers? Joo, eli tämmönen pieni erikoispläjäys täällä kertaa. Kyllä. Ne, jotka on katsoneet pidempään meidän kanavaa, tietää, että tämä on meidän, tai siis minun lempisetti. Marianne ei oo pahemmin avannut edes tätä. No en oikeastaan koskaan. Mutta meitä on 2. Pakettien avaajaksi, mutta me tarvitsemme meidän maskottimme Meowthin seuraksemme. Hitusen liian moderni yksilö nyt tällä kertaa. Ei tullut ihan häntä, ketä kaipasimme. Kenties. Jotain vähän vanhempaa. Niin. Ei, ehkä. Mutta olisiko 3. kerta toden sanoa? Toivotaan. Miau, juuri niin! Niinähän on meidän rakas pieni Meowthimme. Toivotaan, että Meowth tuo meille onnea tähän availuun. Mulla on rahojen lasku kesken! Meowth saa itse asiassa pitää boostereita, sillä välin me kerromme pienen historian läjäyksen. Kyllä. Niin kuin aikaisemmin mainitsin, niin en itse koskaan varsinaisesti avannut näitä paketteja lapsena. Mutta muistan kyllä etäisesti, kun pienenä lapsosena eräänä kauniina päivänä menin paikalliseen R-kioskin ihan juuri sitä varten, että olisin ostanut Pokemon-kortteja sieltä. Niin siinä hyllyllä oli just näitä Team Rocketteja, mutta myös Legendary Collection paketteja. No, minäpähän katsoin, että onpas nuo tummia nuo Team Rocket-paketteja niin kivan näköisiä, niin sitten minä päädyin ihan lempiväri siniseen Legendary Collection boosteriin, niin sieltä vähän sitten tupsahti Reverse Holo Charizard PSA 10 nykyään arvoltaan, jonka mä sitten vaihdoin Lugiin, joka löytyy minulta tänäkin päivänä. Mites sulla? No siis mullahan oli silleen, että lapsuudessa ei ihan hirveän paljon ylipäätään tullut saatua Pokemon-kortteja. Team Rocket oli sellainen setti, että se säväytti mua erityisesti just noiden Dark-Pokemonien takia. Ja itse asiassa tässähän meillä on tämä minun kansioni, johon minä olen kerännyt tällaista hyvin miten se nyt sanois, keskeneräistä Team Rocket full-setti-kokoelmaa. Eli täällähän näkyy juurikin näitä Dark Arbok, tai niin kuin jotkut on ehkä nähneet, niin oliko se vielä täällä edellisellä sivulla Dunkles Arbok, eli saksankielinen versio. Deutschulainen. Joo. Arbokki oli hän. Mutta tämä Dark Blastoise on nyt niin kuin tälleen aikuisiällä ollut mulle sellainen tosi tärkeä saada. Ja tietysti Dark Weezing sen takia, koska se mulla oli se Trouble-niminen teemadekki tosta Team Rocket-setistä myös lapsena. Ja siinä oli just toi Dark Weezing niin kun. En kyllä kerännyt koskaan pelata sillä dekillä, kun en osannut enkä ymmärtänyt englantia siinä vaiheessa vielä tarpeeksi. Täältä tosiaan jonkin verran unkommoneita puuttuu.
Rareja ja holoja puuttuu erittäin paljon. Katsotaan, Kyllä. jos saadaan tänään niihin ihan niin kuin mintti-yksilöitä. Jep, mutta kansista tosiaan löytyy kaikki common kortit tästä setistä. Jep. Paitsi Trainereja. trainereita myös uupuu. Toivotaan, että niitäkin Siunaa. siunaantuisi tällä erää. Jep. Mutta niin kuin tässä Vintage-availussa on jossain määrin tapana ihmisillä, niin katsotaan hieman, että mitä sanoo boostereiden painot. Tämä Team Rocket-settihän on nyt sellainen tapaus, että tässä on tosi paljon vaihtelua, niin kuin erittäin paljon. Joskus voi olla, että saman boksin sisälläkin niin voi olla, että on satunnaisia boostereita, jotka on kevyen painoisia, mutta niissä on silti holo. Eli ensimmäinen boosterimme on 20.57, katsotaan vielä uusiksi. 20.54, aika paljon heittoa tuli siinä, varmaan vähän johtui siitä, kun mä painoin sitä pikkasen. No nyt se on taas 5.6. Okei, mutta joka tapauksessa 5 about suurin piirtein. Sitten olisi toi Gyarados boosteri, 5.8. Katsotaan tippuuko se. 5.8 edelleen. Selkeä tapaus oli hän. Sitten tämän pitäisi nyt olla painavin kevyistä. Eli, wow, mitäs tossa tapahtuu? Kolahtiko tää pöytä jotenkin vai? Se voi olla tasapaino. Ehkä heitteli pikkaisen alustalla 20.6. Eihän me heiluteta tätä pöytää tai jotain. Siis tässähän näissä puntareissa on aina se, että jos pinta ei ole riittävän tasainen. Tässä Kouvolassa on maanjäristys meneillään tällä hetkellä. Joo. Ei olisi ensimmäinen kerta. Niin, ehkä täällä on joku tosi pieni maanjäristys. Kyllä, Okei, mutta 20.6, Joo, suurin piirtein. melkein 7. Ja sitten viimeinen boosteri, 20.75. Tämä on nyt siis näistä niin kuin selkeästi painavin. Eli voisimme olettaa, että vähintään tästä yksilöstä tulisi meille holo. Jep. Mutta sekään ei ole taattua. Se, jolta me ostimme tämän, muistaakseni nimimerkillä Enplo, eBay-myyjä. Oliko tämä nyt Alankomaista? Kreikasta. Kreikasta, joo, niin oli. Niin hän väittää, että nämä on kaikki samasta boksista. Toivotaan, että asia on niin. Jep. Vähänhän näissä näkyy näitä päätykoloja niissä. Mutta ne ei nyt välttämättä kerro vielä mitään. Tosiaan en osaa sanoa, että näkyykö näissä mitään sellaista, mikä voisi paljastaa, että nämä olisi riisiilattuja. Kyllä se on aina yksi iso pelko, kun availee näitä vintage-pakkoja. Jep. Monihan haluaa rahastaa juuri näillä. Niin se on joissain tapauksissa aika yleistä, että sieltä voi tulla mahdollisesti jo avattuja. Tossa kun Marianne mainitsi tuon Legendary Collectionin. Legendary Collectionhän oli ilmeisesti ensimmäinen setti, jossa oli ikinä reversejä. Et just tää Mariannen reverse Holo Charizard, minkä antoi pois paljon halvempaa korttia vastaan. Ja huonokuntoisempaa. Vähäsen hiekkolaatikossa käyneeseen Lugiaan vaihtokappaleeksi. Mutta samalla kun Legendary Collection oli ensimmäinen, missä oli reverse-kortteja, niin Team Rocket on ensimmäinen setti, missä oli Secret Rareja. Nykyäänhän Secret Raret on aika yleisiä ja reverset on joka setissä. No itse asiassa Secrettekin on joka setissä, mutta tässä setissä on vain yksi Secretti, Dark Raichu. Jos meillä käypi tuuri, niin ehkä saamme juuri kyseisen yksilön. Tehdäänkö silleen, että mä saan tämän kevyimmän ja painavimman ja sä saat toisiksi kevyimmän ja kolmanneksi kevyimmän? Jeps. No niin, tästä se lähtee. Elikkä aloitetaan tällä vähän kevyemmällä paketilla. Sinänsä luulisi, että Gyarados painaa enemmän kuin Jessie ja James, mutta minkäs teet? Ihallaan ensin tätä pakkauksen takapuolta. Siellä näette 99-2000 Wizards of the Coast. Expert level. Tässä kohtaa voisi sanoa, että tämä on expert level avausta. Kyllä. Tosiaan meiltä uupui
paljonkin juuri näitä holoja tästä setistä. Eritoten juuri niitä. Nyt pitää avata, mutta varmasti nämä pitää säilyä silleen, niin kuin, että ne voi vielä käyttää jossain. Okei. Kyllähän ihan niinku uunituoreelta kortilta vaikuttaa. Ja tosiaan tehdään korttitemppu. Korttitemppu oli 3 eteen. 2, 3 eteen ja jos hyvä tuuri käy, niin tässä meidän kevyessäkin olisi jotain kiiltävää tuolla viimeisenä. Katsotaan ihan ensimmäiseksi Digger Traineri, joka meiltä löytyy. Kyllä. Nightly Garbage Run, joka uupuu meiltä, eikö uukin? Saatto uupua. Nice. Hyvin mahdollista ainakin. Ja Potion Energy taisi olla. Ei mun mielestä ollut tätä. Eikö? Okay. Ei joku noista Special Energioista oli. Sitten oli tämä Slowpoke, mikä näkyykin on. Sitten siinä on Machop valmiina bitch-läppäämään. Monkey. Häikäistynyt Monkey. Dark Raticate. Siinä ei kyllä ole mitään erityisen darkkia. No niin ei. se vaan on. Ympäristö oli aika tumma. Joo. Diglett. Tää on hyvin hämärä Diglett. Sitten ollaanko jo viimeisessä? Kako, Nevi, 6, 8. Tämän jälkeen vielä Ysi. yksi ennen meidän rare-paikkaa ja sieltä tuli Dark Wheezing Holo. Se oli meidän kevyin boosteri. Mitä hemmettiä. Jos meillä käy oikein hyvä mäihä, niin jokaisesta boosterista tulee Tai sitten oli iltakortti. ainoa ja muut on tosi oudosti Kyllä, painottuneita. mutta tämä oli tosiaan tupla, mutta ei haittaa, nyt meillä on ihan uunituore Dark Wheezing. Kyllä, tämä pääsee nyt siihen mun Team Rocket Collectionin Dark Wheezingin paikalle, koska mintti on aina mintti. Ehdottomasti. Ja voipi olla, että sitten tuo meidän Dark Wheezing menee vaihtoon tai myytäväksi. Katsotaan. Mutta ensimmäinen pakka oli aika nice, vaikka olikin tupla, mutta on se vaan niin ehdottomasti mahtavaa Siis eritoten saada tässä on just se vintage-paketista holo. holo. Mutta jatketaan menoa. Tällä kertaa Jesse James aiheisella kuvituksella. Siis kaikista hulvattominta tossa just on se, että tää todistaa sen, miten epävakaa setti tää on painollisesti. Koska jos toi oli kevyin ja me ei saada näistä muista holoja, niin me saatiin just kevyimmästä holoja, jopa niinku tää kaikista painavin, niin jos siitä ei tuu holoa, mutta tosta tuli. Miten se on mahdollista, että se paino vaihtelee niin paljon? Onko näissä joissakin vaan niinku ihan törkeän paljon enemmän? En muuten tuossa ensimmäisen pakan kohdalla näyttänyt, mutta zoomataanpas vähän näitä reunoja. Niissä on tämmöistä ihan minimaalista röpelöä. Mutta musta tuntuu, että sama on nykypäivänkin uunituoreissa paketeissa. Joo, ja siis kun se valkeuma on se ongelma, että jos se on vaan no okei, onhan tuolla pieni tommonen kolkun näköinen itse asiassa. Kyllä, en tiedä mistä se on tullut, se voi olla, että se on jopa tehtaalta 22 vuotta sitten. Niin, tai sitten missä ikinä ollutkaan tällä myyjällä tallessa, niin ottanut pientä osumaa. Ja siellä on Dark Golduck, joka muuten uupuu meiltä. Jep. Tämä on unkommoni, mutta ihan mahtavaa saada kansion täytettä. Lapsena mulla tää oli. Mä haluan laittaa sen sleeviin. Annetaan hänelle suojat. Vaikka kyseessä onkin unkommon kortti, niin ihan mahtavaa saada kansion täytettä ihan näin suoraan. Näin näistä unkommoneista, kun nyt on puhe, niin mulle kelpaisi tämän yksilön kehittyneempi muoto. Dark Arbok. Kadabra. Kadabra. Miksi mä sanoin? Joo, menee Pokemon nimet ihan sekas. Charmander. Ja myös tuo Dark Charizard. Yksi Joo. tämän setin kruununjalokivistä. Kuvitus on mun mielestä tosi huono. Tai tylsä jopa. Tässä kohtaa olen muuten huomannut, että joka ikisessä kortissa on tuo sama kolhunen. Varsin ikävää. Se on Toivotaan, että holon kohdalla ei ole. Varsinkin jos kyseessä on jokin vähän kalliimpi. Hetkinen, yksilö. siinä on vähemmän sitä. Eli periaatteessa viimeinen voisi... Okei. Ei tullut holoa. Puuttu. Mutta puuttuu kuitenkin. meiltä. Mutta siinäkin on se kolhu.
tiedä sitten, mistä moinen on tullut. Joo. Mutta ei haittaa, ei ole holoyksilö. Meiltä Niin. löytyy kyllä tästä. No niin, siirrytään Samuelin puolelle jännittämään, mitä 2 viimeisestä pakkauksesta tuleepi. Jep. Niin, mä puhuin äsken nyt siis väärin. Mä jotenkin unohdin, vaikka mä itse sanoin sen, että miten me jaetaan nämä. Mutta tämä oli nyt se oikeastaan se kevyin. Mariannen avaama oli toisiksi kevyin. Se ensimmäinen. Ja sitten taas se viimeinen, mistä ei tullut holoa, niin oli toisiksi painavin tai kolmanneksi kevyin. Riippuu miten sen nyt haluaa muotoilla. Mä heti ensimmäisenä itse avaan tän tosi huonosti näköjään, kun sulle valitin siitä, että pitää avata varovasti. No, pääasia, että se etupuoli pysyy kunnossa. Voi olla, että teemme näillä avatuilla paketeilla ehkä jotain myöhemmin. Jep. Seinälle, kehyksiin. Joo. Onhan näihin sen verran paljon rahaa laitettu, että ei ehkä viittisi ihan vaan roskiin heittää ainakaan. Okei, sieltä tuli tää Porygon, löytyy kyllä. Nää on muuten, näissä ei oo kolhua tossa ylhäällä, eli se on onneksi vaan vissiin sen yhden boosterin ongelma. Tää oli se, mikä meiltä löytyi jo entuudestaan, eli se toinen olit ihan oikeassa, että se puuttukin se ihme vihreä energiajuttu. Siinä on Sleep, siellä oli Snorlax torkkumassa 1000. Tässä muuta katsoa, kun tästä kulmasta näkyy, niin tuossa menee pieni viiva tuossa keskellä. Joo, se on Print Line siis. Niin, se on vaan siinä kourutissa. Ei ole Digletissä. Jännäpä. Okei, 4, 5, 6. Magnemite. Tämähän on Rontin mieleen varmasti. Sitten on Ratini, Rattata, Koffing ja onko nyt sit viimeinen jo? YK, KN, VQC. Ei oo vielä. Eiku. Ja se on holo. Here comes Team Rocket. Tämähän joka on meillä uusi yksilö. Tämä on todella hyvä veto. Siis meillä on nyt jo 2 3 avatusta boosterista ollut holoja. Ihan mahtavaa. Ja tämä korttihan oli tuossa Celebrations Pokemon 25V setissä. Reprinttinä niillä taisi olla se. Joo, ja sitten tai itse asiassa mä en ole ihan varma, ollaanko me saatu tätä Celebrationsista, mutta me ollaan saatu tää kyllä sit taas Evolutionsista, missä tää oli myös reprinttinä, mutta siinä se ei ollut holona. Yksi kysymys. Mitäs tällä paukkupommilla Kyllä. Okei. Otahan sä sinne säilöön nää, koska mä saatan saada sätkyn tästä viimeisestä boosterista. Jos me ollaan nyt saatu jo 2 holoa, tää on nyt ylivoimaisesti painavin. Giovanni. Mitä Giovanni antaa meille tänään? Katsotaan. Mitä Giovanni sanoo? Vai digi? Menee väärä sarja jo. Täytyy kyllä sanoa tässä kohtaa, että jännitys tiivistyy niin tiiviksi kuin voi vaan mennä, että ei ole koskaan ollut näin jännää avata paketteja. Se on kyllä ihan omanlaisensa tunnelmansa avata näitä vintage-pakkoja. On. Tää on jotenkin tosi niinku tietyllä tavalla tosi ahdistavaa. Ei paineita, muuta kuin hiukkasen. Joo. Meillä olisi ehkä pitänyt olla niinku tässä silkkihansikkaat. Että me ei vahingoitettaisi näitä yhtään tässä. Kyllä. Sieltä tuli yksi lempparikorteistani tästä setistä. Nämä kaikki evoluutiot tässä on tosi tyylikkäitä, mutta Dark Charmeleon, Dark Dragonair. Uupuu meidän kansiosta, ihan mahtavaa. Jep. Tää oli
Tää saa itse asiassa kans suoraan sleevin. Ehdottomasti. Tää oli mulla lapsena yksi mun lempikortti. Mä sain tän just sieltä. Tosi paljon. Mä joskus sain vaihdossa tän Jep. joltain ja tää on kyllä, mä tykkään tästä ihan älyttömästi. Mä en oo ihan varma, että minkä takia mä oon niinku menettänyt sekä ton Dark Goldagin että Dark Dragonairin sieltä lapsuudesta, koska mä tykkäsin niistä molemmista, mutta ehkä mä tein niistäkin jonkun huonon vaihdon. Saatiinpa sieltä myös Meowthille Meowth-kaveriksi. Kyllä. Oispa tullut, harmi vaan, että se ei ole tässä setissä, mutta olisi tullut vielä Giovanni's Meowth. Sehän olisi ollut sopiva, koska Giovannin boosteri sitten tulisi Meowth, mutta se on tossa Gym Challenge-setissä se. Nyt on otettu 4 korttia, eli tää on nyt 5. Goop Gas on 6. 7. 8. 9. Sitten tähän väliin ennen kuin mä näytän, mikä toi viimeinen on. Tässä setissä on vielä yksi kortti, mikä voi olla jopa ihan niin kuin holottomana todella arvokas, ja se on Error-kortti. Nimittäin sellainen kuin Dark Dragonite, joka on, tässä setissähän on niin kuin vanhojen settien mukaan on ollut, niin on holot, ja sitten on raret samoja kuin ne holot, mutta ilman holopintaa. Tässä on sekä holo että ei holo Dark Dragonite. Se errori on samalla numerolla kuin holo, mutta siitä puuttuu se holopinta. Eli No niin. katsotaan. Hei, mitä ihmettä. Rocket Sneak Attack. Ja ei holo. Ei holo, mutta meidän painavin paketti. Mysteeri. Wow. Mitä ihmettä? Ja tämä kertoo juuri siitä, että näihin ei voi ihan puhtaasti luottaa näihin painoihin. Ihmisiä! Luotettavia vain siinä, että ovat aina epäluotettavia. Mutta saatiin me sentäs. Kaksi holoa siunantu meille. Ei tullut ehkä ihan niitä, mitä me oltaisiin erityisesti tästä toivottu, No ei. mutta tämä on meille täysin uutukainen. Ja itse asiassa meidän kanavaan nähden, niin tämä on ihan huippu. Ehdottomasti. Olemme juuri rakettiryhmä faneja ja avasimme juuri Team Rocket-settiä. Saimme juuri parhaan Team Rocket kolmikon kortin holona. No niin, kiitos teille kaikille, kun olitte mukana meidän pienessä vintage-availussa. Mitkä fiilikset? Siinä meni palkkaennakko! No, pakkohan näitä on hankkia lisää. Ehdottomasti. Kallis paukkuhan nämä oli, On. mutta siinä mielessä, että nämä voi olla noinkin yllättäviä, niin voisi ehkä uskaltaa riskeerata, että ottaisi just vaikka ihan niinku kevyiksi määriteltyjäkin ja katsoisi, että mitä niistä vaan tulee. Ja sitten myös ehdottomasti painavempiakin yksilöitä. Jep. Ihan vaan testiksi. Mutta Taatusti painavempia. Semmoisia, että ne on niin painavia, että siinä ei ole mitään kysymystä. vähän tää 2 kilon Shian verran painavia. Joo. Mutta tää olisi tässä tällä kertaa. Pakettiryhmä ampaisee matkoi. Pikachu! Meni niinku suoraan viivaan se pallo. Menikö se vähän vinompaa? Sä vaan tuhosit sen. Niin mä löin sitä.